En mä jaksa kyllä näitä kaikkia ruveta tähän kirjoittamaan. Tässä menee ikä ja terveys. Vitsi, mä lupasin lähteä sinne kahvillekin. On tässä nyt kaikenlaista tullut tehtyä, mutta mä jaksa uskoa, että nää ketään kauhean tarkkaan kiinnostaa. Ehkä mä laitan tohon vaan, että mansikoita poimiin. Joo, kiitti. Mulla riitti. Ensin mä olin siellä Marjapirkot Oy:llä. Siellä mulla oli työtehtävänä se marjojen poiminta, siistiminen ja lajittelu. Alkoi 15. kesäkuuta ja loppu 30. sitten heinäkuuta 2016. Ja viimeisimpänä mä olin tuolla Pahvipekka Oy:llä tuotantotyöntekijänä. Ja siellä oli hyllytystä, varastointia ja sitten kuljetusta sinne varastoon. Joo, ja se alkoi 1. kesäkuuta ja loppui 31. kesäkuuta 2017. Joo. Vitsi, tää meni tosi nopeasti. Ihan mahtavaa, jes!